Sinä olen poika pohjan tähden alta, siksi mä täältä. Sitten vaikka jalat ehkä lähden, ja sen tähden täältä pohjan tähden alta lähden vaikka. Hyvin mielelläni lähden. Tähti elävänä ensiskunnan tähtiin, tähtiin, täällä aikuisten pikkukakkonen. Järjetön aikuisten ihmisten pikkukakkonen. Täältä Juha Sipilän ja Timo Soinin perussuomalaisesta perusperseiden arvomaailmasta tätä. Heidän naapurista täällä on. Juha Sipilän käänteispuoli ja sen takapuoli, jota valtiovallan lisäksi myös kansalaiset nyt nuoli. Sen takapuoli. En. Kuppi. Komettoja, asteroidia ja avaruus. Kuona. Kippis. Kahvikuppi kosmista. Planetoidia, komettaa ja asteroidia. Pyramidi, kosmisen avaruuden läpi, täällä perussuomalaisten 62 syntyneiden ikäihmisten pikkukakkonen ja äskäistely ja leikkitelevisio. Juontajana Timo Soini ja Juha Sipilä. Tämä kansankomedia jatkuu. Ouch! Juha Sipilän ratkaisu työttömille on panna tämmönen syyväkään päähän näin. Aktiivisuus. Räsiä. Aktiivisuus. Aktiivisuutta, aktiviteettia. Suunnattoman aktiivisen ihmisen ohjelman nimi on täällä pohjan tähteiden alla. Pohjan tähteiden alla. Tämä on Juha Sipilän Terravame Show. Kaivos on täällä pohjan tähden alla. Sen omistaa minun lankokälyn mummo, vaari ja pappa ja iso isä, enkä muista kuka ja mikä minä olen, että minun bisnekset unohtui nyt ministerinä. Mä puhun aina totta, aina totta, aina totta, totta. Mä puhun aina totta, totta. Nyt olen Ukrainan malli. Mä vain puhun totta ja sukuni omistaa koko tämä virmojen ketjun ja ryppään sinne kaikki valtion verovarat. Pannaan ja otetaan työttömiltä ja köyhiltä pois, mutta emme tiedä, tuottaako tämä kaivos mitään. Onko siellä
riittävästi uraania, plutoniumia maakuoreen siinä pisteessä, että kun kaivos ja koko paikkakunta ja puoli Suomea romahtaa alas, koska Venäjä ydinkokeet ja atomikokeet ovat myös murentaneet kallioperusta. Ja nyt pannaan siihen yksi rötyli lisää, niin saadaan melkoinen aukko maaperään kaikenlaisia, mitä lie. Onkohan se puhdistusjärjestelmäkin tämmöinen perussuomalainen Takapohjanmaan tämän lestadiolaisyrityksen keskimä synnin poistopesusuodatin, joka suodattaa ainakin synnit ja kaikki muut rikkeet pois tästä tervamme ongelmasta, ja onko se kaivos edes tuottava vai tuottaako se pelkkää kytöpaskaa.